Ja nyt on päivä 29, siis 29. päivä. Ja otsikkona on: hänen nimessään on paraneminen. Hopeaa ja kultaa minulla ei ole, mutta mitä minulla on, sen annan sinulle. Jeesuksen Kristuksen nasarettilaisen nimessä nouse ja kävele. Ja sitten hän otti häntä oikeasta kädestä ja nosti hänet ylös. Ja heti hänen jalkansa ja nilkkansa vahvistuivat. Ja se johtuu siitä, usko hänen nimeensä, jonka kautta tämä mies on saanut voiman. Apostolinteot 3, 6, 7 ja 16. Jeesuksen nimessä on voimaa. Jeesuksen nimi on nimessä on parantuminen. Huomaa, että Pietari ei rukoillut miehen puolesta eikä voidellut häntä öljyllä. Pietari käytti vain Jeesuksen nimeä ja käski miehen nousemaan ylös ja kävelemään. Filippiläiskirja 2:9-10 sanoo: sen tähden Jumala on myös korottanut hänet yli kaiken ja antanut hänelle nimen, joka on kaikkia nimeä korkeampi, jotta Jeesuksen nimeen jokaisen on polvistuttava tai polvensa notkistuttava. Jeesuksen nimi on syövän nimen yläpuolella, reuman yläpuolella, diabeettisen yläpuolella ja kaikkien muidenkin sairauden yläpuolella. Jeesus sanoi: minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Menkää siis ulos. Matteus 28, 18-19. Hän on käskenyt meitä lähtemään maailmaan, varustettuna hänen nimellään, vapauttamaan vangit vapaiksi ja viemään evankeliumin sanomaa kaduille ja kujille ympäri koko maailmaa. Tunnustus. Uskovalla minulle on annettu oikeus käyttää nimeä Jeesus. Koko taivas tukee minua, kun käytän tätä valtaa maan päällä. Jeesuksen nimessä jokaisen taudin on kumarruttava ja luovutettava valtansa Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen.